oon nyt 2 vuotta istunut Pertin kanssa tuolla kaupunginhallituksen pöydän vieressä rinnakkain. Ja kyllä se kuva siinä sillä lailla on pikkuhiljaa selventynyt Pertistä. Ja Pertti on semmoinen, se tykkää niin kuin paneutua asioihin. Ja sitten kun on asian ottanut selvälle ja selvää ja käyttänyt asiantuntijoita ja soitellut ja kysellyt, niin sitten on tosi vahva viemään sen asiansa loppuun asti. Että se on ehkä mun mielestäni semmoinen tuolla tullut ilmi, semmoinen Pertin vahvuus, että perehtyy asiaan ja ottaa selvää ja sitten voimalla loppuu. Kiikosten tilanne on tietysti niin kuin sillä lailla vaikea, kun me ollaan oltu nyt vähän aikaa Pirkanmaassa, että meillä on Satakunnan puolelle edelleen ne vahvat siteet, mitä meillä on ollut, jotka on vuosikymmenien aikana tullut vahvaksi, joka ei ole. Niin siinä täytyy itsensä kanssa vähän käydä sisäistä taistelua tässä asiassa, joka ainoa on varmaan, tai voi se jollekin helpostikin käydä, mutta moni kuitenkin kipuilee totta kai sen asian kanssa. Ja mä oon käynyt ne omat kipuiluni kanssa. Nyt mä ajattelen sen asian niin, että me ollaan nyt kiikoslaiset, ollaan nyt Pirkanmaassa, tällä mennään. Ja Pertti on kuitenkin, se on tämän alueen meidän oma ehdokas. Että kyllä se on sastamalalaisten etu joka tapauksessa, kun saadaan Pertti eduskuntaa. Ja se on kiikoslaisten etu, suoneniemeläisten, muhijärveläisten, kaikkien meidän etu. Että me ollaan silti kuitenkin kiikoslaiset on kiikoslaisia. Ja ei me siitä miksikään muuksi muututa, mutta kyllä se ei aina, että on oma edustaja omalta alueelta, niin se on se pointti siinä hommassa, että se on se vahvuus.